sen verran siellä on kilometriä nyt sitten tänne siunaantunut, että 5-6-4, että päästään kohta tääkin auto, saadaan 100 000 kerhoon, ellei olla jo, en ole ihan varma, täytyy tutkia. Nyt kyllä pistetään oikeasti, hei, 0 euron sähköt menee. Mulla on semmonen jännä systeemi, ettei mulla ole siirtolasku ollenkaan, ne menee suoraan sossuun kaikki. Energiahinta pitää itse maksaa. Silleen. Elämysmatkailua. Laitetaan tollanen 60 pesu. Tos pitää muuten ottaa noita pois, ettei mikään vahinkoa. Täällä on näköjään vähän sen tullut tota tällaisia kummallisia löytyy. Laitetaan tosta päälle. Niin lähtis pyörimään. Ilmeisesti lähti. Pestääs vähän pyykkiä. Halvalla. Nyt mä ajattelin testata tätä juttua, että toimiiko se tossa. Toi on niin häiritsevä paikka, missä se pitäisi virallisesti olla. Mitäs tässä nyt tapahtuu? Ai joo, taisi mennä läpi. Äänestyksessä on annettu 167 jaa-ääntä, 31 ei-ääntä, tyhjä 0, poissa 1. Eduskunta julistaa ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 53/2024 sisältyvän lakiehdotuksen kiireelliseksi. Lakiehdotuksen hyväksyminen jaa, hylkääminen ei. Hyväksymiseen vaaditaan 2/3 enemmistö. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Hyvä. Kerrankin jotain järkeä täällä talossa. Äänestyksessä on annettu 167 jaa-ääntä, 31 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 1. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 53/2024 sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Eduskunta hyväksyy mietintöön sisältyvän lausumaehdotuksen. Asian loppuun käsitelty. Aamen. Hyvä. Nyt mennään käymään Lidlissä. Mennään ihan tälleen rauhallisesti, koska ei tässä mikään loppu nyt silleen ole. Hiljaa, hyvä tulee. Joo, kiitos palautteesta. Tuulilasin puhtaus vaikuttaa terävyyteen. Senpä takia ambulanssiin vaihdettiin tuulilasi joskus silloin. Tohon toiseen valitettavasti ei ole mitään järkeä vaihtaa tuulilasia, kun se on vähän semmoinen auto, että se ei välttämättä kovin pitkään ole. Mutta arvoisa palautteenantaja siellä, mikä antoi tätä kritiikkiä, toi oli nimittäin sitä oikeaa kritiikkiä, mitä soisi tuleman enemmänkin. Siinä kohtaa, missä tämä kritiikki annettiin, niin se pikselöityminen ei johtunut tuulilasista, vaan se johtui heikosta kentästä. Sehän oli live-video, mikä on otettu siihen videon mukaan, ja siinä vaan on ollut heikko kenttä, josta sitten johtuu se videon tietynlainen rupisuus. Ja siinä todettiin, että katsoja tulee enemmän, kun kuva on kristallin kirkas. Niin, tää on näitä tällaisia elämää suurempia kysymyksiä, että kun liikut tuolla pitkin maailmaa, niin siellä voi olla paikkoja, missä ei sitten välttämättä kunnolla kenttää ole. Ja se taas saattaa johtaa siihen, että siinä on se vähän epämääräisempi kuva, mutta se aina yleensä paranee sitten jossain kohtaa. Tai sitten se menee poikki.
ollaan täällä Suomessa kumminkin ja maalla kun liikutaan, niin siellä on vähän sellaista, mutta nyt pitäisi kuva olla kristallin kirkasta. Levytilaa pitäisi olla enemmän, niin voisi tykittää teille 1080 tai sitten jos olisi ihan sikana sit levytilaa ja vähän nopeampia koneita ja uudenlaisempia videoedittijärjestelmiä, niin nyt vaikka 4K tykitettäisiin teille. Onhan siihenkin tekninen valmius, mutta mä oon itse kyllä huomannut, että toi 720p, mun on itselleni äly-TV, mä kattelen sitä hyvin usein, kun mä tarkastan jotain videoita korkeassa laatuvaatimuksessa. Edellytetään, meillä on semmonen viherraho iso järjestelmä täällä, niin se edellyttää, että se katsotaan isosta telkkarista ja siinä arvioidaan, että miltä se näyttää. Niin kyllähän se totta kai se 4K olisi parempi ja 1080kin näyttäisi paremmalta, mutta se on aivan riittävä tämä 720p. Eihän se parasta mahdollista ole, mutta jos muistetaan, niin eihän tästä ole pitkä aika, 12 vuotta sitten vielä veivattiin, kuulkaas, 480, ellei jopa 360 videoita, että onhan tässä nyt huimaa edistystä tapahtunut siinä mielessä, ja sitä koskaan tiedä, vaikka palataan vanhaan takaisin jollain tavalla, että kaikkihan on mahdollista. Mun piti alun perin ajella täältä, ihan käydä katsomassa, miltä tää keskusta näyttää. Miltä tämä näyttää, tämä keskusta? En tarkoita sitä keskustaa. Mutta niin sain ne nyt oikeesti sen mikä rajakäännytyslaki, mikä lienee tää viralliselta nimeltään nyt oli, niin sain ne sen nyt läpi. Se on ihan hyvä, että tällaisessa tilanteessa päivitetään pikkasen niitä käsityksiä ja mennään tänne. Mä oon sitä mieltä näistä tällaisista kansainvälisistä sopimuksista ja näistä, että ei niitä pitäisi edes tehdä, jos ne on Suomelle epäedullisia. Kyllä suomalaisten päättäjien pitäisi niinku ajatella kotiin päin näitä juttuja hyvinkin pitkälti. Me ollaan oikeasti aika kaamu. Muutenkin täällä on niinku hirveen ahtaalle vedetään, että esimerkiksi niinku verosta menee veroa. Niin eihän toi nyt ole oikeus ja kohtuus mun mielestä mitenkään päin. Tää on ihan niinku naurettavaa paskaa tää koko valtio ja mun mielestä kansalaisten pitäisi nousta pieneen pikkusen barrikaadeille. En mä tarkoita, että mitään anarkismia tänne halutaan, mutta siis niinku pitäis vähäsen niinku ajatella sitä asiaa, että miten näitä hommia täällä hoidetaan. Taitaa peräti olla Euroopan kalleimmat sapuskat, elintarvikkeet täällä Suomessa, Euroopan kallein bensa, diiseli. Me ollaan niin oikein edelläkävijöitä tässä tällaisessa Euroopan kallein sektorilla. Mä en ole ihan varma, että ollaan se nyt kallein, mutta kyllä me siellä kärkipäässä keikutaan. Tää on vähän korruptoitunut tää Suomi. Täällä väitetään, että ei ole muka korruptiota, mutta kyllä meillä oikeasti on. Täällä on sellaisia kuppikuntia, mitkä hoitaa hyvävelinverkon asioita ja se on myöskin se ongelma. 952 kilsaa trippimittarissa, ettei ole vielä ihan 1000 tonnia tullut täyteen siitä, kun reissu veitettiin, että 915, kun se nyt sitten jäi toi edellinen reissu, mutta käytännössä joo, vaunu perässä koko aika. Olisi ollut kiva tietää, paljon se kuluttaa, mutta ei mulla ollut olisi ollut varaa periaatteessa tankata tankki täyteen, mutta tarkoitukselle en tankannut, kun en tiedä vuotaaks toi. Ainakin vartti, niin kuin 3/4 tankissa oli ja mitään vuotoja ei ollut, että kai sen uskaltaisi täyteen veivaan. Olisi ollut kiva tietää, paljon toi kuluttaa, että kun olisi ensin vaunun perässä veivattu, menee vaikka jonkun 100 kilometriä ja sitten mennä taas tankkaamaan piripintaan, niin sitten me oltaisiin tiedetty, paljon tää lotkii. Kyllähän tää lotkii oikeesti tää veini. Tää nyt ihan pyhälläkään hengellä mene, mutta ei tää nyt kokosekseen vekkeeksi niinku hirveen juoppo oo. Silleen kun ajatellaan, että
päivittäin assuttaa varmaan itsessään sen 7 litraa. Menisikö tää 7:lle? Mä en ihan varma enää. Mutta eiköhän me tän kesän aikana vielä päästä sitä tutkimaan sitä juttua jossain kohtaa. Katsotaan. Kuunnellaan kevättä tässä kohtaa ja näin. Mennäänpäs nyt sitten ihan reilusti tästä reilusti tänne. Onks toi joku uusi liikennemerkki? Näytti vaan niin oudolle toi kääntyminen kielletty merkki. Päästään roska-auton perään. Täällä on kyllä hienoa tavaraa täällä roska-autossa. Tuolla on varmaan mennyt ihan, sanotaan, kiintolevyjä, missä on ollut bitcoin-lompakkoja, missä on ollut varmaan monta kymmentä tonnia rahaa. Uskokaa huviksenne, muuten sitäkin tapahtuu. Joku heittää koneen pois, siellä on joku lompakko ja se on unohtunut sinne. Ja pahimmassa tapauksessa salasana on unohtunut. Ja onhan näitä sattunut ja tapahtunut maailmassa. Näitä juttuja. Joo. Tänään on vähän tällainen vilposampi päivä. 20 astetta on lämmintä tässä. Ja tällainen tapaus. Kello on taas 16.07. Tää menee vähän tälleen menee täällä. Mikä päivä tänään on? Keskiviikkoks nyt on? Siis onks nyt muka perjantai? Onks tosissaan perjantai nyt? Mihin nämä päivät oikein menee tälleen niin kuin epämääräisesti? Perjantai-päivä ja mä tässä ihmettelen, että missä tää maailma makaa. Onneksi on noita tietovälineitä, koska toi oma tietoväline tuolla yläkerrassa ei tunnu olevan ihan koallaan, että se elää. Mä olin niin kuin mielikuvassa keskiviikko tai torstai, niin se onkin perjantai. Tänään ja Semmosta se on, kuulkaa ihmiset, tämä letunpaisto tälleen niinku kesällä. Mennään tän. On muuten outo ajaa, kun tässä on tämmönen ylimääräinen poljin tässä autossa. Kytkin poljin. Tuntuu verrattain oudolta ajella tällaisella kytkin polkimella varustetulla ajoneuvolla. Valot, oi vaihtukaa meille. Onko rotumme syytä tää? Nyt se vaihtuu. Nyt se vaihtuu. Lidl on halpa. Mennään Lidliin. Mennään vaikka tätä kautta täältä. Tätä kautta tästä. Tää on hyvä reitti tää. Tää reitti on hyvästä. Mennään tänne. Mennään tänne päin. Tässä on nyt sitten elämän autuutta parhaimmillaan.
pääseekö täältä mitenkään. Mennään tämän. Mikä mä laittaisin tämän auton parkkiin? Jonnekin täytyis nyt saada tää. Tosta mä pääsen näköjään paraati paikalle, kun mä menen tänne. Mistä ei tykkää? Mennään tähän, niin päästään sitten suoraan. Tästä lähtemään. Tää ei varmaan mahtunut ihan kokonaan ruutuun. Sen verran pitkä peli. Nyt ajellaan tällaisella. Nyt on taas retki tehty. Maista taas minkälaista tää on. Vältettävä juomasta ennen nukkumaan menoa. Hyvä. Tää pitää ihmiset mielen virkeänä. Lähtihän se käyntiin. Lähtihän. Tuolla olisi saanut ilmaisen pehmeän jäätelön tällä lapulla. Tuolla olisi saanut pienet ranskalaiset. Mitäs täältä löytyy? Että tää tippuu. Ilmanen sisäänpääsy Ähtärin eläinpuistoon aikuisen seurassa, mutta se aikuinen joutuu maksaa. Hyvää houkuttelua. Mitäs täältä löytyy sitten? Kesätansseihin pääsis tällä lipukkeella. Nonni. Kyläkaupan on ruokapuolista ilmaiseksi muotivyö. Muotivyö. Sitten, mitä me on sovittu? Oi jätin, entä minne? Ilmaiseksi spinneri. 30 000 ensimmäisessä. Se on varmaan mennyt jo. Pelaas nyt sitä peliästä, niin iskä kattoo nää. Sitten nää tippuilee nää sekelit. Kyllä tämä muuten hirveän vaikeaa toimintaa on yhdellä kädellä tämä asia. Täytyy sanoa. Mikä yllätyslahja kesäravintolasta. Mitähän se on? Sitten tässä on sorminukke ilmanen. Sekin on 30 000 ensimmäistä. 5 akuankkalehtiä ilmaiseksi. Mistä? Tavarapuolen fanituoteosastolta. Ei tässä oikeastaan tällaiset etusetelit nyt sitten tässä on. Kyllä täällä kauniita juttuja näkyy täällä parkkalla. Toski on tosi söpö auto. Kyllä kelpaisi tuolla. Voi olla vaan vaikea tällaisiin autoihin saada noita osia. Ai että, mutta tää on komea. Ja on kestävä. Jos vaan kori pidetään kunnossa, niin on hieno peli. Ja on muuten hyvä auto ajaa.